Moikka moi. Tässä on unboxaus, mutta pakko näyttää, mulla on kaveria tää. Santtu täällä, näytä Santtu peukku. Hieno, alin poika Santtu on munkaan sisällä ennen kuin mennään talliin. Niin tota, Sarilta tuli Melleltä paketti. Otaks sen aikaa, kun Rani tekee videon? Joo. Kiitos. Niin katsotaan, mitä täällä on. Oli ihan mahtava, niin postipaketti ovelle asti, niin helpotti meikäläistä. Ja hiipputiippukin on täällä innoissaan, kun se saa tota leikkiä juo. Katsotaan. Laitetaan piiloon. Täällä on kuponki. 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 Vautsi. Ja saa vielä 30 päivän. Otetaan toi, kun tuli banneri siihen. Noin. 30 päivän maksua. Nyt katsotaan. Täältä. Ja niin kuin on aluksi perheelle, niin tästä. Niin. Onko vähän hienoa? Ainakin mun mielestä. YouTube tupekei. En ehkä mun mosa päähän, niin kyllä kun venyy, niin tämmötteitä muutama saa perheelle, niin on kyllä päheitä, ei voi muuta sanoa kuin kattoo, niin kiitos Sarille sinne, jos katsot, ja Ilkalle rekkamies.com. Käykää tsekkaa rekkamies.com, niin siinä Ilkka Turunen omistajani on aivan sairaan mukava kaveri. Näitä olisi tarkoitus, että jos ihmiset haluaa, niin että jos se sarikkatut painaisi niitä siellä, tekisi sitten, ja kun mä laittaisin suoran linkin sinne, että niiden sivulle tai verkkokauppaan, ja sitten kun on maksettu, niin tuote niin painaa ja lähettää, niin semmoinen oli idea. Niin tässä on näitä joo, niin saa sitten perheelle annettua tosta ja ihmeteltyä, mutta ei tässä muuta. Nämä on kyllä ihan sikahienoja. Miten raskiiko käyttää vai pitääkö hilloa vähän aikaa? Se, että jos olisi enempi rahaa, niin pystyisi tilaa, niin tietenkinhän näitä antaisi lahjaksi. Lopeta Emma, se on pesukone. Niin, tää on hyvä tämmönen ohkainen kangaspipo, niin voi pitää kesällä kuin kesällä ja talvella, niin on ihan hyvä, ja mulla on iso pää, niin se siinä sitten venyy sopivaksi. Niin on kyllä 9/5. Tää on kyllä hyvä, ja ai niin, mitäs tykkäätte uudesta tukasta? Vedettiin sivut ja piti jenkkipysteri vetää, niin mä sanoin, että jätetään tämmöteeksi, että on tämmönen töttörötukka vähän aikaa, niin mitäs Santtu, oliks hyvännäköinen pipo? Hyvä. Niin, tehdään tällään tuksa peukku. Hyvä. Sanoks sä Aleksille moikka? Moikka. Niin, sano Aleksille terveisiä. Sanoks sä Aleksi? Et halu. Peukku ollaan. Me ollaan peukkumiehet. Santukaa ja mä juo kahvia. Tässä on keke
kahvimuki, niin on tässä mitta-asteikkokin, jossa... mitä se on? No, 800 milliä, ei se enempää. Pienet aamun kahvit tässä, niin... Hiipulla on. Tuu säkin hiiputa, niin tuu vielä sanoo moikka. Hyppätään. Noin, iskääntyy on tämmönen. Tiskaatko se vähän? Noin, se on ihan väsynyt, kun se on leikkinyt. Niin. Tää oli tämmönen unboxausvideo. Niin. Ja tärkeintä. Hyvää uutta vuotta kaikille tätä vanhan loppua ja uuden tulevaa ja ensi vuosi, niin olkoot meille kaikille huomattavasti parempi toivon sydämestäni sitä, niin katsotaan mitä pöhköä me keksitään, että nyt on helpompi tehdä tupivideo kuin eka vuosi lusittu, niin siinä niin, mutta me joulukuusen sekin näkyy hyvin tossa, niin mä vähän noin. Tytöt teki, koristeli komeen joulukuusen, niin täällä on nää pallukat kivasti. Ja... Pallukat. Joo, niin siinä niin. Me jatketaan Santunkaa täällä sisällä tusaamista, niin hyvät uudet vuodet ja muistakaa käyttää suojalaseja ja olkaa turvassa. Ja pitäkää itsestäne ja toistanne huoli. Moikka moi!